Tutursinnandandiri tiputtu kak trushinnamutuf, elikkä suomeksi tervetuloa joulukalenteriin! Videospace joulukalenteriin. Ja se on luukku numero 14! Yeah! Tänään meillä on semmoista elokuvaa, jossa kiusataan ihmisiä, koska niin kuin mikäänhän ei lämmitä joulutunnelmaa kuin se, että kiusataan ja tapetaan sitten lopuksi tämä kiusaaja. Tällainen elokuva mulle tupsahti postiluukusta kuin The New Kids. Kyllä, The New Kids. Ja nyt ei ole todellakaan kyseessä The New Kids on the Block, vaan nyt on kyseessä The New Kids, jonka aliasnimi on Striking Back. Ja tää on elokuva vuodelta 1985. Ja tän on ohjannut semmonen äijä, ketä ohjas muun muassa Friday the 13th-elokuvan, eli sen alkuperäisen elokuvan, eli Sean S. Cunningham. Joo. Tässä New Kidsissa on sitten semmoinen idea, että tää justiin nämä siskokset Loren ja Abby sitten jäävät orvoksi, koska heidän äijänsä Tom Atkins, joka on saanut armeijan äijä, sitten menehtyy yllättäen ja äiti kanssa samaan hintaan sitten, ja ne joutuu muuttaa Floridaan sitten enonsa tykö. No hyvin nopeasti käy sitten ilmi, että täällä Floridassa on tämmönen jengi, jota johtaa tämmönen Eddie Dutra, ja sitä näyttelee James Spader, ja tää jengi sitten ottaa tämän uudet tulokkaat, siis New Kidsit ottaa sitten silmätikukseen. Ja voi saatana, mun täytyy sanoa, että vittu tää Eddie Dutra on vittu mikä persereika, se on oikeesti kyrpäimijöiden runkkareiden persennaamojen kingi kyllä. Siis vittu mikä mulkku on ihan oikeesti, niinku siis saatana mikä kusipää, niinku siis niinku harvoin näkee elokuvassa näin kyllä mulkkua kusipäätä, mitä James Spader hienosti tulkitsee tässä kyllä, että niinku ihan oikeassa elämässäkin tämmönen henkilö kyllä niinku siis ei mihinkään terapiaan eikä mihinkään, vaan niinku heti vaan niinku tiedätkö kuulakallo, meinaan semmonen mulkku kyllä tämä on. Tää jätkä. Eli Eddie Dudra alkaa sitten ahdisteleen ensin tätä Loria, tai siis Abbyä, jota näyttelee Lori Loughlin, semmonen söpöliini, joka muistetaan muun muassa elokuvasta Red. Se tuli mulle ekana mieleen, mutta onhan se paljon muussakin näytellyt sitten. Ja sitten hänen veljensä on sitten semmonen kuin Shannon Bresby, eli Lorenia näyttelee. Ja kummakin näistä on kyllä tosi hyviä pääosan esittäjiä. Sopii oikein hyvin ja on niin kuin oikein pidettäviä hahmoja ja niin kuin hyvin istuu tähän elokuvaan. Ja sitten meillä on sivuroolissa vielä toi Erik Stoltz näyttelee tässä, että tässä on kyllä aika kova näyttelijäkaarti kyllä. No, kuten kiusausfilmeissä luonnollisesti tapahtuu, niin tää persereikä Eddie Dutra sitten boostaa bolseja niin kauan, että lopulta tää Loren, eli veli, sitten saa niin kuin päähänsä, että nyt mä niin kuin meen, kun se narmuttaa sitä autoa, niin nyt se menee yöllä sen Eddien kämpille ja siinä kun vittu puukolla uhaten haluaa rahat takaisin, mutta Eddie, psykopaatti runkkari kun on, niin ei kyllä to yhtään arvosta tätä toimintaa ja sitten kostaa entistä kauheammin. Ja kuten näissä elokuvissa on tapana sitten lopulta tämä niin kuin koston kierre on mennyt niin pitkälle sitten, että mennään sitten ihan fyysiseen väkivaltaan ja sitten lopussa sitten tietysti ongelmat ratkaistaan ampuma-asein ja nyrkkitappeluin kyllä, niin että pahaa jälkeä tulee. New Kids on oikein hyvä lajityyppinsä valioesimerkki. Tää on, tulee paljon mieleen esimerkiksi Class of 84, Mark L. Lesterin filmi pari vuotta aikaisemmin, mitä on tehty pari vuotta aikaisemmin sitten. Nämä juonelta ja rakenteelta on hyvin samanlaisia, mutta mä sanoisin, että näistä parempi on kyllä tämä Class of 84 kyllä. Se on ehkä paremmin tehty. Ja ehkä niin kuin tasapainoisempi sillä, että tässähän kaikki tämä action-homma sijoittuu sinne loppuun, mutta niin kuin Mark L. Lester on ehkä vähän julmempi elokuvassa ja niin kuin ripottelee tätä niin kuin actionia, kiusaus-actionia, tai tätä niin kuin just tämmöistä fyysistä actionia niin kuin ympäri elokuvaa, mutta tässä tämä kaikki on oikeastaan sinne loppuun sitten pakattu. Se ei ole niin kuin, tämä ei ole kritiikkiä, mä pidän tästä kovasti, tämä oli oikein hyvä filmi, annan tälle 4 tähteä.
oikein hyvä filmi. Ja, mutta niin kuin siis se, että niin kuin ehkä Mark L. Lesterin 84 on paremmin tehty elokuva. Tässä oli pari kohtaa, että selvästi näki, että on stuntmies, niin kuin James Spader, kun se on lentää katolta alas. Niin selvästi näki, tai se oli siellä korkealla, niin ainakin tässä Blu-ray-versiossa selvästi näki, että no niin, se on stuntmies. Ja varsinkin siellä lopussa, kun on tappelu huoltoaseman edessä ja sitten se on liekkejä on siinä sekana seassa, niin selvästi näkee, että siellä on stuntmies, mikä on valeltu sillä, tiedätkö, palonesteellä ja niin kuin, se on valmiina tulistunttiin, mutta sitä kuvaa näytetään niin kuin ennen kuin se stuntti niin kuin käynnistyy, joten se niin kuin näyttää just siltä, että okei, heillä oli yksi master-otos ja siinä on se efekti jo, ja ne ei ole niin kuin ottanut mitään niin kuin korvaavaa shottia. Niin se on vähän amatöörimäistä, mutta ei, toi on ihan pientä kritiikkiä, koska niin kuin tärkeintä näissä elokuvissa on se, että kusipää on tosi vittumainen persereikä. Onpas mä kirjoillut paljon tässäkin joulukalentarin jaksossa. Vittumainen persereikä. Ja sitten niin nämä hyvikset on niin kuin tosi pidättäviä hahmoja. Siinä tämä onnistuu todella hyvin, tämä elokuva kyllä. Oikein hyvä. Ja sitten täytyy kyllä sanoa, että siinä on se lopussa on hyvä kohtaus, kun mä en sitä muistan sanoa, että siis tämä enokenen tai setä, kenen tykönen muuttaa, niin sillä on semmoinen pieni huvipuisto. Ja lopussa tämä loppurähinne sijoittuu tänne huvipuistoon. Ja huvipuistolaitteita käsitellään siellä varsin niin kuin soveltavaan tapaan sitten, että eräs poika sitten sen pää räjähtää, kun se jää vuoristoradan vaunun alle. Se oli, niin kuin, se oli ihan mahtavaa. Just tämmöistä olisi voinut olla ehkä vähän lisääkin tässä, mutta hei, minä tyydyn tähän kyllä. Joo, New Kids on tässä. Tää tuli mulle postissa tosiaan, tosiaan 101 Filmsin julkaisu. Siellä meillä on tää, mä tykkään tosi paljon näistä pahvikansista, nää on upeita tekot. Ja sitten meillä on tässä DVD tai Blu-ray kansi, ei ole vaihdettavaa takapuolta. Mutta siinä on toi kansi sitten, ja DVD Blu-ray julkaisussa on ekstroina on Commentary with Critic Sean Hogan ja Jasper Sharp. En kuunnellut. Limited Edition Booklet, tämä. Nämä on muuten tosi hyvin taitettuja, nämä 101 Filmsin Booklet. Mä tykkään tosi hyvin. Nämä on niinku tosi laadukasta jälkeä kyllä. Näitä on ilo lukea. Mä en valitettavasti kerennyt tätä lukea tähän, mutta niinku joskus sitten pistään ne tuonne vessalukemistoksi sitten. Näitä on siellä mukava lueskella. No niin, olisiko tätäkään pitänyt sanoa ehkä välttämättä julkisesti, mutta fuck it. Juu, hyvä bookletti, tai ainakin komean näköinen. Ei sisällistä ei osaa kommentoida siinä. Ja siis niinku erittäin upea paketti kyllä kokonaisuudessaan. Mutta semmonen pieni caveat tässä on, että BBFC ei tätä sanonut ja jouduin selvittämään. Mulla on nimittäin tässä USA DVD. En muistanut edes, että mulla oli tää, mutta sit tajusin. Mutta kysyin vielä Esaltakin, jolla on espanjalainen Blu-ray kyseisestä filmistä. Ja tämä on leikattu, tää UK-versio. Eli tästä puuttuu kohtaus, missä kanan pää hakataan kirveellä poikki niin kuin teurastuksen yhteydessä. Se on tätä Animal Cruelty Actia varten varmaan esileikattu pois siitä. Ja mä en nyt millään muoto sano, että niin kuin tää mitenkään huonontaa elokuvaa yhtään. Mutta mielestäni tää on mainitsemisen arvoinen asia. Ja siis, joo, tästä ollaan aikaisemmin puhuttu, mutta sanonpa vielä sen uudestaan, että jos eläin teurastetaan niin kuin ruoansyöntitarkoituksessa elokuvaa varten, niin olisi mun mielestä erittäin tekopyhää sanoa, että sitä ei saisi näyttää sitä, koska niin kuin tätä tapahtuu päivittäin. Jos sinä syöt lihaa, niin sä hyväksyt samalla sen, että okei, eläimiä tapetaan ruoan takia, joten niin kuin. Ja mä epäilen, että tässä kohtaa se oli just sen tyylinen maatilateurastus, että he varmaan söivät tämän kanan sitten jo. Mä en nyt ota siihen kantaa, että onko eläinten teurastaminen yleensä suotavaa. Se on ehkä keskustelu toiseen aikaan, mutta sanopa vaan, että se oli leikattu. Mutta leikkauksista puheen ollen, meikäläisellä on tässä vastaisku, eli Striking Back, suomalainen videokasetti. Ja tää on sitten viimeisen päälle kyllä leikattu, että tässä on muutama kohtaus, mistä ei niin kuin tajua yhtään mitään. Ja voitte kuvitella, että onko tässä tää, että kun pää räjähtää, kun se osuu vuoristoradan vaunuun, niin onko se tässä, niin spoiler, ei ole.
Joo, tää, mutta siis ei mikään kamala yleinen nauha, mutta en mä sano, että kamalan arvokaskaan, mutta niin kuin tällainen niin kuin New Kids-kompletistille, niin varmaankin nämä kolme on sitten pakko hankittava, tai sitten, no en nyt välttämättä ole DVD, mutta niin kuin, ymmärrätte pointin kyllä. Hieno setti, hyvä filmi ja tosiaankin niin kuin, hyvä kusipää filmi. Ja siis mä tykkään siitä, että jos elokuva niin kuin herättää tollain tunteita, mutta teki mieli, niin kuin, että saatana mikä mulkku, niin kuin, että vittu, että saatana, että tekisi mieli saatana vittu heti vaan ampua tota niin kuin, että, mutta siis toi on niin kuin, siis niin kuin, kun tehdään tuommoista elokuvaa, siis tarkoitan sitä, että niin kuin nykyään ei oikeastaan ehkä tehdä enää tämän tyylistä filmiä. Siis ne juttelinkin Esan kanssa juteltiin, että niin kuin, tavallaan niin kuin, nykyään kun tehtäisiin tämmöinen näin NS-raju filmi, se olisi joku tosi rankka tai sitten se olisi vedetty ihan överiksi komediat. Ja siis pointti on se, että se olisi tietoinen itsestään, että niin kuin nyt tehdään joko rankkaa tai niin kuin täysin over the top elokuva. Mutta siis tämä on niin kuin täysin niin kuin tämmöinen tone deaf, eli tämä on tekemässä niin kuin normaalia nuorisoelokuvaa. Ja vielä se loppuratkaisu on niin kuin ihan piste iin päälle. Spoiler warning, mä aion sen sanoa tässä, pistä lälälälälä, jos et halua kuulla. Mutta sitten kun nämä kiusaajat on tapettu, niin nämä vielä, nämä tappajat, tai siis tämä sankariporukka, niin ne vielä niinku taloudellisesti hyötyy siitä kiusaajien tappamisesta. Eli niiden huvipuistoista tulee merkittävä tämmöinen niinku turistikohde, koska siellä tapettiin. It was the bloodbath park. Että niinku, ja siis tässä elokuvassa se on niinku ilmeisesti ihan ok. Mä en aisti, että taas mitenkään satiiristi tehty tässä, vaan niinku, ihan vaan, että hei. Hyvä juttu, tiedätkö, että sankarit selvisi ja nyt vielä taloudellisetkin ongelmat on ratkaistu sen ansiosta, että ratkaisivat ongelmat väkivalloin. Hei, ihan mahtavaa opetusta näin, varsinkin näin joulun alla kyllä, että striking back, niin kuin, siis, no, tämä on paras, mun mielestä niin kuin, pakettina niin kuin erittäin hyvä julkaisu, mutta niin kuin, tietysti, että ota tiedä se, että niinku siitä on leikattu. Ja muuten se kanan päähakkauskohtaus näkyy tässä dokumentissa. Tässä on Sean S. Cunninghamin haastattelu ja se pätkä näkyy siinä, että ei tämä nyt olla 101 eikä BBC:n pojat kauhean valppaina siinä, kun tarkastavat tätä materiaalia sitten. Niin. Semmosta. Hyvä. Kiitoksia jälleen katsojille. Te olette ihania, kun jaksatte katsoa nämä loppuun asti. Oletan, että olette täällä asti. Hei, pistä peukkopissu ja pistä kommenttia, jos tuli mieleen jotain juttuja. Ja jos tulee mieleen jotain sellaista, mitä haluaisit ehkä kuulkaan, niin tulevan esimerkiksi saa kommenttia. Ja tilaa kanava ja aina hei, jäseneksi sitten. Niin, on sitten niin kuin, mikäläisille riittää rahaa tilata tämmöisiä. Vittu kun tää musiikki oli taas huijalla, voi vittu. No sanoin vaan, että hei, pistä peukkua ja kommentoi, jos tuli jotain mieleen, mutta niinku, ja kiitos siitä, että olet siellä, koska niinku, ne on meikäläiset tärkeetä. Yeah. Kyllä, palataan huomenna asioihin ja nyt se on, kuulkaa sit moro.